Ylistäkää Herraa, ylistäkää Herran nimeä, ylistäkää häntä, oi te Herran palvelijat. Te, jotka seisotte Herran huoneessa, meidän Jumalamme huoneen esipihoissa. Ylistäkää Herraa, sillä Herra on hyvä. Veisatkaa kiitosta hänen nimelleen, sillä se on mukavaa. Sillä Herra on valinnut Jaakobin itselleen ja Israelin omaksi aarteeksi. Sillä minä tiedän, että Herra on suuri ja että meidän Herramme on yli kaikkien jumalien. Mitä tahansa Herra tahtoi, sen hän teki taivaassa ja maan päällä, merissä ja kaikissa syvyyksissä. Hän saa höyryt nousemaan maan ääristä. Hän tekee salamoita sateeseen. Hän tuo tuulen ulos aarekammioistaan, joka löi Egyptin esikoisen sekä ihmisen että eläimen. Joka lähetti merkkejä ja ihmeitä sinun keskellesi, oi Egypti, Faaraolle ja kaikille hänen palvelijoilleen. Jotka löivät suuria kansoja ja tappoivat mahtavia kuninkaita. Siihon, Amorilaisten kuningas ja Ook, Baasanin kuningas ja kaikki Kanaanin kuningaskunnat. Ja antoivat heidän maansa perintöosuudeksi, perintöosaksi kansalleen Israelille. Sinun nimesi, oi Herra, pysy iankaikkisesti. Ja sinun muistosi, oi Herra, läpi sukupolvien. Sillä Herra tuomitsee kansansa ja hän katuu itse, mitä tulee hänen palvelijoihinsa. Pakanain epäjumalat ovat hopea ja kultaa, ihmiskätten tekoa. Heillä on suut, mutta he eivät puhu. Heillä on silmät, mutta he eivät näe. Heillä on korvat, mutta he eivät kuule, eikä hänen suussaan ole henkeä. He, jotka ne tekevät, ovat heidän kaltaisiaan. Niin on jokainen, joka heihin luottaa. Siunaa Herraa, oi Israelin huone. Siunaa Herraa, oi Aaronin huone. Siunatkaa Herraa, te Leevin huone. Te, jotka pelkäätte Herraa, siunatkaa Herraa. Siunattu olkoon Herra Sionista, joka asuu Jerusalemissa. Ylistäkää Herraa. Voit jälleen huomata tässä, että kuinka jakeet 1-3 sopivat edelliseen jakeeseen, psalmista 34, jakeet 1-3, niinpä suoraan tässä kontekstissa ö, ilmenee tällainen vetoomus Jumalan luomisvoimiin taivaassa ja maan päällä, taivaassa ja maassa, jakeessa 6. Vertaa tätä Jeremia luku 10 ja 13, Jeremia luku 14 ja 22. Tuo kätketty aarre tuossa 13.44 on tässä, voi sanoa, suoraan edessämme. Israel, hänen erityinen aarteensa, jakessa neljä, joka tulee tuosta toinen Mooseksen kirja luku 19 ja 5. Ja 5 on kuin psalmi 82 luku jakeet 1-5 ja 6, on tämmöinen toisto psalmista 115 ja 3. Ja Paavali sanoo saman asian Jumalasta, Efesolaiset luku 1 ja 5, Filippiläiset luku 2 ja 13, kaksi tessalonikalaiset luku 1 ja 11 ja roomalaiset luku 9 ja 20. Ja katso vielä tuohon vaikka Jesaja luku 46 ja 10 ja ilmestyskirja luku 4 ja 11 se, mitä voidaan sanoa jälleen omistautuneesti tästä, niin Jumalan palvelijoiden tulisi ylistää häntä ja yksi. Ja ylistää häntä laululla, jakeessa kolme. Heidän tulee tehdä näin, koska hän on hyvä, ja kolme. Hänen nimi on mieluinen, mieluisa, jakeessa kolme. Ja hän on suuri, jakeessa viisi. Se noin lainausmerkeissä miellytti Jumalaa, jakeessa kuusi. Valita Yksi kansa muiden sijaan jaen neljä. Niinpä jotkut saattavat ajatella, että tämä teki Jumalasta lainausmerkeissä rasistin. Ja koska hän valitsi siihen yhden miehen, Jaakobin jain neljä, niin jotkut saattavat ajatella, että Jumala on seksistinen. No joo, jos hän olisi valinnut jotain muuta, niin sitten taas löytyisi joku muu selitys tai vasta-argumentti siihen. Jakeet 8-12 ovat viittauksia tuohon materiaaliin toisessa Mooseksen kirjassa, neljännessä Mooseksen kirjassa ja Joosuassa. Tappamiset tässä ovat osa sitä, mikä miellytti Jumalaa ja kessa kuusi, mitä tulee tuohon kontekstiin. Tämä on Jumala, jota moderni ihminen ei voi sietää. Hän ei kykene alistamaan itseään Jumalalle joka on sellainen kuin mitä Raamattu Jumala Raamattu Jumalasta sanoi, mitä Raamattu Jumala on. Moderni ihminen haluaa Jumalan, joka sietää ja suvaitsee kaikkea, ilman että järkyttyisi siitä millään tavoin. Ja vieläpä hyväksyen ihmisen ottavan kunnian kaikesta siitä, mitä tapahtuu, mitä ikinä positiivista tai kehityksellistä sitten tapahtuukin. Ja vieläpä sellaisen Jumalan, joka antaa anteeksi kaiken samalla mitalla itse kullekin, mitä tahansa sitten olikin tehnyt. Aina syntymästään asti ja aina kuolemaansa asti, paitsi lainausmerkeissä hyvät asiat, jotka ovat määriteltyneet nämä hyvät asiat Syntisen itsensä toimesta. Tämä on Jumala, joka on sopinut hyvinkin moneen paikkaan ympäri Amerikkaa ja Eurooppaa ja monelle muuallekin, josta on tehty jonkinlainen sentimentaalinen hupsu. Salmeissa Jumalalle on annettu maininta, kunnia, lainausmerkeissä, henkilökohtaisesti siitä, että hän tappoi Siihonin ja Oogin ja kaikki kuninkaat, jotka on mainittu Joosua luku 890 Hänelle on annettu tunnustus henkilökohtaisesti kaikkien egyptin esikoisten tappamisesta kesä 8, ja tämä pitää sisällään enim myös eläimet yhtä hyvin kuin ihmiset. Hänelle on annettu kunniaa tunnustusta henkilökohtaisesti siitä, että hän tuhosi viljan ja kasvillisuuden heinäsirkoilla, tulella ja rakeilla ja saastutti koko ympäristön verellä, sammakoilla ja paarmoilla ja kessa yhdeksän. Tämä on kostun Jumala, tuomion Jumala ja rangaistuksen Jumala ja voiman ja vallan Jumala, joka on lähetetty jonnekin kivikaudelle. Mutta hän on molempien testamenttien Jumala. Uusi testamentti ei hellitä näistä ominaisuuksista hetkeäkään. Katsoo toinen tessalonikalaiskirja 1, roomalaiset luku 1 ja 2, Matteus luku 23, Johannes luku 8, apostolien teot luku 17 ilmestyskirja 19, Juudan kirja, ensimmäinen Pietarin kirja luku 2, ilmestyskirja luku 14, Matteus luku 13, hebrealaiset luku 10, ilmestyskirja luku 18, Luukas luku 16 ja hebrealaiset luku 12. Tämä on Jumala, jonka sidokset pakanat halusivat heittää pois. Hän, joka istuu taivaissa, nauraa. Psalmi luku 2, 4. Ja 13 on hyvin itseään selittävä. Ja 14 on suora viittaus Kristuksen toiseen tulemukseen, joka on myös annettu tuolla 5 Mooses 32, lukujaket 32 ja 36. Ja siihen lausuntoon, kun siellä on, kun hän näkee, että heidän voimansa on mennyt. Yksikään kommentaattori ei voi menettää viitteitä sillä ne on annettu Jeremia luku 50 ja 20, luku 11 ja 24 30, Jesaja luku 40 keet 1, 4, 37, keet 2, 2, 27, ja 14, Hesekiel luku 37 ja 22 ja 27, jälleen Hesekiel luku 36 ja 24 30, Aamos luku 9 ja 11 15, ja Sakaria luku 14 ja 1 5. Kaikki apostaatit nätisti tuhosivat kaikki tämmöiset ristiviitteet, mitä tulee tuohon hebrealaiset luku 10 ja 30. Niinpä sinä saisit ahdistuksen ajan pelastuksen virheellisesti liitettynä tähän kirkon ajan pelastukseen. Tuo hänen kansansa, mikä tuolla raamatussa on mainittu, kaikissa kolmessa jakeessa, 5 Mooses 32 ja 36, Salmista 35 ja 14, hebrealaiset 10 ja 30, on Israel. Eikä se sisällä ketään kadotettua tai pelastunutta pakanaa tämän maan päällä tämän 6000 vuoden aikana. Ajattele, jos joku tänä päivänä mistä tahansa seurakunnasta, kirkokunnasta nyt sitten onkin, ajattelemassa, että tuo hänen kansansa raamatussa on viittaus kristittyihin kirkossaan. Mikä se sitten oli, joka saa aikaan sen, että tämänkin vuosisadan apostaatit, luopuneet kristityt, tekevät täsmälleen sen saman, mitä roomalaiskatoliset paavit ovat tehneet jo vuodesta 550 lähtien. No, se oli luku 9 jakeet 25 ja 26, joka sai heidät kääntämään Israelin kirkoksi. Näin he, siis jotka ovat noissa katolissa kirkossa ja monissa muissa, niin pystyivät varastamaan nuo lupaukset, jotka oli annettu Israelille. Sama apostoli, joka kirjoitti roomalaiskirjeen luku 9 ja 25 ja 26, Varoitti lukijoitaan, että nuo Jumalan orakkelit, nuo sanat tavallaan, niin niitä ei annettu millään tavoin millekään lainausmerkeissä hengellisille juutalaisille, niin kuin kuulee joskus väitettävän. Vaan ne annettiin fyysiselle Jaakobin perilliselle, 3 1 3.1-2. Ja sama kirjoittaja äh, silloin myös varoitti lukijoita siitä että Israel oli yhä hänen kansansa. Roomalaisluku 15 ja 10. Ja siinä mielessä erillään tämmöisistä pakana käännynnäisistä roomalaisluku 11 ja 20. Erityisesti mitä tulee kolmeen viimeiseen jakeeseen tässä luvussa, niin olemme jälleen takaisin milleniumissa. Huomaat tuo ilmaisu, siunattu olkoon Herra Sionista. Ja jos katsot sitä tuonne taaksepäin, psalmista 28 ja 5, luku 20 2, luku 53 ja 6 ja luku 99 ja 2, josta 10 ja 2, niin siellä taas huomaa samankaltaisuuksia. Tässä ei voi olla, sanotaanko, sanotaanko pienintäkään epäilystä, opillisesta merkityksestä, mitä näissä jakeissa on. Kirjoitukset ovat jo ilmaisseet sen kirjoitukset kirjoituksilla, jotta noilla viitteillä ei olisi mitään tekemistä kenenkään kanssa tässä kirkon ajassa, ja siis tässä armonajassa, jossa on mahdollisuus pelastua vielä armosta uskon kautta uskolla raamatun Herran Jeesukseen Kristukseen. Jumala asui Jerusalemissa, kun psalmisti kirjoitti psalmin, mutta hän jätti sen täysin sen jälkeen, kun psalmisti kirjoitti psalmin. Katso toinen kuningasten kirja luku 3.27, Jeremia 7, luku 7.15, luku 6 ja 6 9 luku 7 17, 34 Jesaja luku 3.1-8. Ja 14 tässä psalmissa on sijoitettu täsmälleen, täsmälleen siihen aikaan, kun Jumala asuu Jerusalemissa. Vielä 19 ja 20 tekevät tämän hyvin selväksi, missä tässä ollaan menossa. Israel, Aaron, Leevi, te, jotka pelkäätte Herraa. Amen. niin olkoon.